Pest4Soil. komposti. Käytännöllinen tieto. Hei, nimeni on Alfred Grant. Tämä Pest for Soil-video kertoo sinulle kompostin yleismääritelmästä sekä kompostityypeistä. Näet myös, mitä etuja kompostin käyttö sisältää ja myös, mitä haasteita saatat kohdata kun käytät kompostia. Videon lopussa löydät lisätietoja näistä aiheista. Harkitse toisten Best for Soul videoiden katselua kompostista ja muiden maaperän terveyteen liittyviä aiheita. Kompostoitu orgaaninen aine tai COM on tuote, joka tulee orgaanisen aineen mikrobien hajoamisesta aerobisissa olosuhteissa. Riippuen kompostointimenetelmästä, koosta, toiminnan intensiteetistä ja tulomateriaalista kompostien suuri kantama voidaan tuottaa eri laatuisina. Termofiilinen komposti tunnetaan myös nimellä kuuma mädäntyvä komposti on kaikkein yleisin kompostituotetyyppi. Sitä voidaan valmistaa eri asteilla, pienistä kasoista, joissa on manuaalinen kääntäminen traktorin ajamaan tai jopa itse kulkeviin teollisuusmittauskompostointimenetelmiin asti. Termofiilinen komposti saavuttaa 60–65 celsiusasteen lämpötilan useammaksi päiväksi kasan kautta. Nämä lämpötilat takaavat rikkakasvien siementen ja patogeenien tappamisen tai deaktivoinnin kompostissa. Matokompostointi on kaikkein luonnollisin kompostointiprosessi. Siihen sisältyy epigeenisiä maamatoja, kuten eisseni ja fetida. On tärkeää tässä prosessissa, ettet et ylitä 35 celsiusastetta, muuten maamadot voivat kuolla. Matokompostilla on mikrobien suurin monimuotoisuus ja sitä pidetään tehokkaana joidenkin patogeenien tukahduttamisessa, mutta se ei tapa tai deaktivoi rikkakasvien siemeniä. Siksi suuremman asteikon tuotannossa termofiilisen kompostoinnin ja matokompostoinnin yhdistelmä on suositeltua. Muut kompostointimenetelmät, kuten kentän kompostointi, pintakompostointi tai pinottu kompostointi, on myös tehty käytännössä. Määritelmän mukaan kompostointi tehdään aina hapen vaikutuksen alaisena, siksi menetelmät jotka käyttävät aeropisia olosuhteita, eivät ole kompostointia, vaan käymismenetelmiä. Intensiivisen maanmuokkauksen ja muiden maaperän hallintatoimenpiteiden vuoksi maaperiemme orgaanisen ainesisällössä on ollut dramaattinen lasku viimeisen vuosisadan aikana. Kompostin sovellutus voi merkittävästi lisätä maaperän orgaanista ainetta. Vähentynyt maaperän orgaaninen aine Jatkuva maaperäviljely, viljely, tuholaiset ja mineraalilannattuuden sovellutus ovat aiheuttaneet huonon mikropiaalisen monipuolisuuden lisääntyvään tasoon. Komposti ei ole ainoa mikropiaalisen monipuolisuuden lähde, vaan myös ruoka- ja elinympäristön kapeille maaperän mikropeille. Pitkäaikainen ja jatkuva kemiallisten ravinteiden soveltaminen, kuten typen, fosforin ja piin, on aiheuttanut hedelmällisyyden puutteen. Komposti ei sisällä ainoastaan muutavaa pääravinnetta, vaan myös hivenaineita ja maaperän elämää, joka kykenee mobilisoimaan kiinteät ravinteet maaperästä. Biodiversiteetti luonnon päävaroissa tiettyjen lajien vallitsevuudesta taistelemiseksi. Maanviljelijänä ja valmistajana voit hyötyä kompostista tuomalla takaisin biodiversiteetin maaperisi ja siksi tukahduttamalla maaperän kantamia sairauksia. Mitkä ovat kompostin tuotannon ja soveltamisen päähaasteet? Komposti tai jopa kompostia valmistavat lähteet eivät aina ole saatavissa. Tämä ongelma yltää myös teknologiaan, joka tuottaa ja levittää kompostia. Alueesta riippuen eri määräyksiä tuotannolle ja kompostin käytölle on otettava huomioon. On myös olemassa riski saastumisen tuomisesta, kuten jätteiden tai raskasmetallin tuominen maaperään kompostin mukana. Jos haluat lisätietoja kompostista, vieraile Pestforsoil-verkkopalstalla, jossa voit löytää lisälähteen.